Noniin, no tänne, mistä tuo käytön päähän sen, niin valmiin juoksimaan. Mikäs me laitetaan? Pistä se jonttu. Mistä jonttu? Se vilahti jonnekin. No mikä vitun bullshit-mappi tää on, kun tänne ei pääse edes ylös? Ei tääkään mikään ovi kyllä avaudu. Mene alas! Ei siellä pääse mihinkään! Ei ne avaudu! Ei se vittu, mitä? Ei, mikä tänne komento seinä? Mikä vittu mappi tää on? Ai! Vittu. Toi on paska mappi! Miksi sinä avaudu nää vittu oven? Ei, sieltä se tulee. Ai! Se veti tuon maan läpi. Ai! Älä tule! Kuumele se spotti sieltä tapa. Ai! Okei! Tappo se, ei se jummi, se jummi. Se jummi sinne. No, mutta varmaan on jumis. On, ei se pääse hyppää siitä. Kyllä ne tuolla vittu limassa. Varo vittunen pomppi. Joku vittu se kalva ei vittu yrittää saada se vittu prisnäk. Oh my god! Voi nyt tulee tänne sisään! Tässä voi launchaa itsensä hevon perseeseen. Now I'm safe. Makus. No. Ai! Ai. Juhul. Missä sä oot? Mutta se on tuplaa vielä. Eikö täällä sisällä? Täällä näin. Oh se Varo. vittu. Ui. Noin. Saatana on luurenko. Oot sä... Se tulee! Mä kuulin sen! Mä kuulin sen musiikin! Joo, se Oh my god. jahtas. Se tai se juoksiteli. Ai! Kun mä näin sen saada just siitä väliin. Miks toi musiikki ei lopu? Se on tässä katolla. Oh no, ei täällä on joku. Juokse! Ai! Se on mukannut jotain. Juokse! No! Noin mä ties, pain. Vittu! Ai! Tell me where you at. No, nyt mä oon taas ulkona. Ja missä päin me lahakeen? Mistä mä uplyyn tän? Mä oon siellä varastolla. Mikä niistä kaikista varastoista? Ihan keskellä, missä on se kiitorata. Ja miksi SpongeBob on tuolla tornissa? Joo. Joo, oikein tulee. Eikö se ole tuolla? Se antaa infoa siellä niillä Vittu, se vaan kriippaa tuolla. Vittu bitch. Sielläkin vaan monitoroimet. Mulla on file 1. Homma. Unity. Jos mä kato, mulla on ladattuna tää, mun tarin maksaa 30 senttiä, kun mä lataan tän uudelleen. Oh my god. Horresti reaktio, että kiusat Unitystä. Ootteko te tulos siellä ylhäällä? No vittu, mä menin toisin siis, kun mä luotan näihin, mun ne seurat on teki vitu murmelilauma vittu. Kuitte. Täällä meni just se vikon, täällä meni ove niinku aukes ja menikin. Eli jos ne tulee toisesta sissistä, niin... mä löysin heavy. Joo, ja me nähdään sun avaamat ovet maailmassa. Aita. Tässä on... Täällä oli vaan random ovi auki, mut ei vaan mä jotenkin menin väärään suuntaan. Okei. Okay. Oh no! Blake Doctori! Vittu, se on mun vieres! Se tulee hissun! Mistä näitä tulee? Tänne Se takas. sikkiä. Niitä oli normihainteja. Vittu, miksi nyt saatana? Olis mun kassit vai mitä vittua? Kutittaa satiaisia vittu. Mä kutittaa rinnastakin. Mitä helvettiä? Polvesta, nyt säärestä. I wonder if our great priestess will be equipped
No tää vittu tuuleteen, kun mun vitun kaikki käsikarrit ja kaikki nää vittu spinning around vittu. Ne. Sitten mun kasseja alkaa. Se nyt on vähän diiviys, mitä mun perintökalleudetta vittu kutisee joku niskan niska, kun ei oo käyttänyt aurinkorasvaa vittu. Back. Hyvä. Matias kuoli. Hän ei ole enää täällä. Hän ei selvinnyt matkasta. Vittu sä oot. Olen hänen tappajansa. Otin hänen koneensa. Ja myyn sen, että saan lisää amfetamiinia. Miksi sä pelaat? Moikka. Matias was lost into the darkness. Jep. No, kyllä koiria. Ui vittu se on siinä. Auta. No ootan nyt vittu kun... Ei tarvii. Se nyt kuulosti, että se pudotti joku uunipelleeseen. Noniin, nyt hetki alkaa hetittää mitään. Au. Oh my god! Toi box burster! No niin, kyllä tää jos joku pystyy glutchaan, mut en kyllä tiedä. Kyllä paljon lisää riittää koko ajan. God. Sitä slämää vittu kaikki. Se on aika vitun yksi joku lasi, mitä se koko aika vittu heittää siihen pöydälle. Mutta se on joku uunipelti, mistä se juo. Mutta... Ja se tohtori tekee. Jep, täältä tulee yksi grappleri. Jos se vitun crash. Come on, Kalle, clutch, oikein. Matias. Ne tulee, ne tulee. Tulee tollanen gang. Onks tää Kalle? Ui, no vittu. Jätte. Tuli sieltä rullaa. Itä-Helsingin metro. 8 aamulla. Onks mä syö? Okei, hyvä. Mulla on iltasatu. Ranch chipsejä. Mitä? Eihän vitu sitä. Ei. No ei maha mitään. Siis mä ajattelin, että se on niinku semmonen niinku pila tai niinku sillä. Kai se niinkin on, mut se on Niin. No niin. Se on sun vika, ei mun. No mut mä heitin yhden virolaisläpän nyt pois tässä niillä välein. Leikkasin pois. Niin, täällä on täällä on niinku temppu. Tai jotain. Niin. Mitä sä Kalle teet? Okei, hei nyt tää on. Oi vittu. Täällä on esimerkki, jossa lukee, että seuraavana päivänä Book teki saman jutkun. Kuka vitu Book? Se CG-operaattori teki jutkun. Ihan Wiki-sanakirjassa. Puhekieltä halventava juutalainen on. No. Oh no.
Tuli sähköä. Electricity bill. Miten tollanen on hauskoa? No en mä vittu tiedä vittu. Sitten Eikä tää Electrobissari, niin sit yhtäkkiä kun vittu satan brittinen landlord tulee electricity bill. Unaninios. Unanino. Mitäs sanoit? Mä sanon, että... Olemme täyttä! No niin, kusipää. Hatana! Vetä! Punkkaa! Mitä mä perään vitun siksi, koska se on vitun perseestä. Älä bännää chiksi, mä voisin pelaa sitä. anna juumi. Mennään sit ketään. Juumi. Juumi. Mäihin. No Miksi mä äänestis? this dude. Kun mä en tiedä, että se toimii. jonkun sieltä, no ota Kun mä jonkun sieltä. anna mun selittää. Mä en tiedä, että se toimii silleen, että kun mä en kirjoittaa Jix siihen, ja sit sanoin, että älä bännää sitä, niin mä olin painanut En siitä jo. mäkään tiennyt, mutta sä voit olin silti painanut ottaa siitä jonkun, jo. tiiäks. Sä voit olin vaan ottaa painanut- jonkun. Mä olin painanut siitä jo, mä en painanut siitä ban. Mä en luullut, että mä en tiennyt, että se bännää sen, vaikka mä en painanut siitä napista. Ja sä et holdaa sitä. Mut eikö siis... Joo. Mitä vittua? Mut hei guys, Fortnite event, 30 min. Cookies refill, S-Market, 30 min. Onko pitää Cookies mennä refill. sinnekin? Waiting in Gueue for 50 minutes! Waiting in Gue in... Ue. Simo hue. Monkkenauru. No, kattokaa tää. Aloo? Miksi sä pelaat tota vitun peliä? Mitä se on 50 minuutin Gue jonkin vittu anna Turi Fortnite Warriorissa eventtiin. vittu spandex-puvussa siinä on. Fortnite eventtiin! On Gue! Mikä on tuolla? Miksi Fortnite eventtiin on 50 minuutin Gue? Mihin sä Matias menit? Siis mä restarttaan peli. Eikö niin. Miksi Matias lähtee? Oh my god. Se on se kukka ja platformi. Mennään, mites mä deflektaan molempia noita maukapanoksia? Laitaks mä sen silloin tulee? Laita. Mitä? Okei, mä meineen. Siis toi niinku legit toimii. Mikä mä teepä? Ei, minne mä painoin sen? Makupiere. Oh fuck. Edestä limu! Fuck you, maku! Kokista vähän suoni. Moi kuoli. Otakaa! Mihin sä oot mua kuva? Se nukahti. Takana kielessä. Tracer kans. Kuole. Ota mun lekastaa. Sellainen. Miau! Tänne saatana! Sä poistu Eagerille. Niin. Kesä Meillä on vähän vaikeita aikoja tällä hetkellä meidän suhteessa. Sä vaan tapat sen. Siis se on liikessä, kun Eagle-botti sitä hävii, niin... Niin otta vaan tappa. Niin. No. Minä oon Gage oli liikaa. I killed. Joka mä olin. Okei, se oli ihan vitulla. Puukko mun shieldis. No pidetään on kulmarunkkaus. Mitä se tapahtuu? Miksi Razerin yritän osua tuolla? Me siellä Varo. Kalle, me tehdään tätä komboja tässä välissä. Ei tulla tekemään mitään. Ei, siis kun sä käytät sun aimbotin, niin Apua, hiili. Onko? Vitun kova fire strike, holy shit.
Mä legit just one-shottasin sen Firestallakin jälkeen siellä se vaan just kuoli. Eiku A niin Biofire, että mä en mene. Accelerando. Mä ajattelin neutralaista sulla. En mä tää mennä hetkeksi, mä äitin huutaa mulle. Et voiko sä, kiitos. Mitä?! Vihainen, mitä? Vittu. Comedy gold. Mikä sitcom. No, en mä tiedä niin. Sä haluat vaan mennä sit alat läpi, ja kun se kinki pääsee tuohon keskelle, sä aktivoit Earthquaken, tuhoaa kaikki seinät. Miksi vitu se tuhoisi seinät, jos se hyökkää hogeilla? No, mä en vittu tiedä, että se hyökkää hogella! Pyysin hogea ja freezin. Vittu. Hyökkää se vittu! Niin sä Mä haluat hyökkään siihen, haista vittu. Et Mä hyökkään hyökkää. siihen. Et Mä hyökkää. hyökkään siihen. Et vittu hyökkää. Mä hyökkään siihen. No Otto, miksi sä laitoit tason 6 hogit? Onks sä vittu tyhmää? Siellä on vittu, siellä on limitti! Se ei voi käyttää isompia! Mä voin. Et voi, no niinkö sä oot sitten taulalla 11? Ei, vaan mä sanoin meemillä mä voin. Haista vittu! Mä olisin voinut vaan donas, et sä itekään tiedä, että siinä on limitti. No tiesinkö mä vittu menin kattoo, et mä... Oh, vittu Oh my god, Susu! Niin, oh my god. Kun sä naurat. Vittu. Oh my god. Bunch of mate. Fuck you. Ai niin, tää on se Resident, se Spike just niin. Ai, ei. Kai nyt tarvitaan paskaa. No mä en tiedä, kerro missä saa paskaa, mä koitan. En mä tiedä. No niin, en voi paskaksi muuttua. Oi joo! Ai! Jos se seivaa se. Joo, ei tossa stoppaa se serveri, jos se seivaa se. En mä pysty stoppaamaan sitä, se on joka 5 minuuttia automaattinen. Joo, nyt niinku... Hettekeli. Shut down the server! Shut down the server! Shut down the server! Poliisi! Täällä on Lontoon moment. Vittu Black Friday. Mä näyn Heikkoa! Wow, reisi. Kyllä lopeta se serveri. Oh my... Hei, jos tuolta mun kopo. Mitä vi... Mä aloitin uuden jutun. Jami, vedä ittees päähän vitun munapää. Pitää katsoa 4 tuntia, niin sai 12 päkkiä. Täältä saa Teenage Mutant Ninja Turtles Shredders Revenge. Holy shit, mitä sä nyt tapat? Mä kalkeet luokkaan, pitäisikö Feni otamaan? Minä kun TMT Shredder Revenge. Shredder Revenge. Eikö se ollut se nimi? Shredders Revenge, joo. Okei. Onks sulla joku Se on miukaminen specific. vitun tila? Miksei? Muistuttaa siitä, että miten saadaan hyvät jawline. Tässä on niinku muistutus. Aina kun mä katon Keep niin on maxing. muistan pistää mun kielen mun... Sulla on joku paita, jos lukee, että Never Goon ja Always... Tuossa olisi insane, oh fuck. Siinä oli idea, että... Jolla on ehkä semmonen... Mieti kun faijaa on jolla Never Goon Always me. Ei oo kaikki kuninkaallisessa linnassa. Oi vittu, mä lensin tosta. Meni semmoset ragnaalit tohon. No nämäkin toivotat. Armeriakin me tullaan tässä. Jos mä tuon kulmaan, niin ehkä se tulee joku. Oi! Tässä. Koitin tää pit-manuuveri. Nyt mennään vasta itses. Ai. Mitä tapahtuu?
Ei tässä on mennyt sen päälle. Se toimii sillä, että se kumpi törmää, niin se niinku lentää. Et mä pitää niinku pettää täällä törmäämään. Tehty ääni näistä mopoista. Ai! Mitä? Mitä sä vedit mut sit pois? Essa. Pyri. Vittu korjaa sitä, ei sit sä. Hybri. Tää on paskana. Mitä että tuo? Oh no. Tuo tiisykkäs ihan vitusti taas. Ish. Tämä kaupan nimi. Niin muuten, mistä tuo kaupan nimi näkyy? Suomalaiset tilipilit. Okei. Jenkkeihin. Okei. Interesting. Ei olekaan Sirpan vintti.